Pitääkö palkalla tulla toimeen? Pitää! Mä kysyn vielä kerran teiltä, pitääkö palkalla tulla toimeen? Pitää! No niin, se kuulosti hyvälle. Hyvät ystävät ja toverit, elämme kovia aikoja. Nyt jos koska tarvitaan järjestäytynyttä työväenliikettä. Me ollaan täällä Tampereella sitä varten, että me saadaan näytettyä muille, varsinkin työnantajille ja työnantajaliitoille ja hallitukselle se, että työllä pitää tulla toimeen. Sopimusyhteiskunta, mille Suomen työmarkkinat on perustettu, murenee pala palalla. Vuonna 2016 Suomessa oli enemmän osa-aikatyötä kuin koskaan aikaisemmin. Samaan aikaan yhteiskunnan pitää maksaa työssäkäyvien suomalaisten jäämien erilaisia tukia. Palkkaa ei tarvitse maksaa, mieluiten vielä vähän leikataan, otetaan sunnuntailisät pois, mutta työntekijä joustaa. Tämä on ihan todella yhteiskunnallinen ongelma, on se, että meillä on naiset, jotka ovat köyhiä läpi koko elämän. Meidän tulee olla valmiina. Me emme voi enää myöntyä. Tämä on liikaa. Tämä oli ensimmäinen mielenosoituspäivä. Tuleeko jatkoa? Ilman muuta tulee. Kuuluuko työstä saada palkka, jolla...